Noni herra kävi tos pikku pykyt läskit Söken kans kun lähettiin sinne Maltal kostaa sille vitu jutkul, joka veti teilt välistä. Niin tuli sellainen pikku sivurasti, että käytiin kattoo sitä graalimaljaa, kun kuulemma siitä tulee ihan vitulliset kuosit. Mut Söken valkkas vittu väärän pikarit vittu, niin öyskytettiin ihan huolella, mut vittu vissi sen verran kovia vetomiehiä, ettei tullut ku ihan semipahat laskut. Mut niin jos teidän eläkepäivät täällä koko Räntsillä alkais käydä tylsäks, niin voitais käydä rullaas silt jutkult kullat. Miten ois sellaiset skidit viimeiset nistiretket? Vittu Maltal herra. Noni herra, tässä ois tällaiset konit eli pollet, eli siis ihan oikeest hevoset käytiin Sepi kans keikkaa nää joltain ählylt, mut älä huoli, olis meil polleekin vittu. Sepil ollu persees joku puoli vuotta yks kinderjemma muna, vittu se oli unohtanut sen sinne, mut ei siis hätää koht herra saa oikeut vittu kun napataan se rottajutku, ei meiltä pääse pakoon vaik pakenikin vittu Jerusalemi, mut ei siinä Narkinson hoitaa sillä kuulemma bodyguardina joku Mr. Green, et katotaan. Jos silt pystyis poistaa vaik jotain dänkkiä, mut hypäkkää vaan herran ratsail. Ei muuta kuin Deus Vult ja Hatsit Maria vaan. Hyvä herra. Ei vittu herra, olkaa teevaas ja katsomon puolel vittu. Uutist meikä joutuu kerää itteni. Vittu mikä jätkä tää vittu Mr. Green luulee olevansa. Ei ees Hatse ei ollut poistaa herral joku vitu räkis menninkäinen. Ei täs kauaa meikä laittaa ton kääpiön kuolleiden kirjoihin, mut sitä ennen annan tol pari ilmaiskierrosta täl miekalla ja saa kotiuttaa itsensä kilon paloina. No niin sit lähtee vittua. Noni vitu jutku slopsikiäks, man oisko kannattanut päästää vaan Narkinson ja herra vittu eäppisee, onks mitään viimeisiä sanoi.